työkiireiden helpottua pääsemme pitkästä aikaan tallille ja katsotaan, mitä täällä on tapahtunut. Ai ettien, että tää prosessi, projekti Talli täällä etenee. Ollaan rakentamassa tänne tätä showroomia ja fanitiloja ja siellä on tullut kynnys tohon noin ja tiski ja Sami on täällä tehnyt ahkerasti töitä. Hello, mitäs me ollaan täällä nyt rakennettu? Mikä meillä on tilanne? Joo. Puristuksia mittaillaan Silvian moottorista. Korjaan sen puristuspainomittarin letkun, mutta en ole ehtinyt vielä mittaamaan niitä. Eli tässä oli ahdin. Se oli siinä. Sitä ei ole enää. Ei ole. Siellä on enää V8 jäljellä ilman ahdinta. Ahdin löytyy tuolta. Tulkajohot on otettu irti ja suuttimien piuhat on irti. Konetta voi pyörittää sillä, että sinne ei tule polttoainetta eikä kipinää. Eli me mitataan tästä nyt puristukset? Ei me, vaan te. Mä lähden ihan just kotiin hoitaa lapsia ja syödä. Eli me mittaan puristukset tästä. Ota sen verran tietää, tulee. Yritän nyt ohjeistaa. Oikeasti mitä mä teen, niin toi mikä tuolla näkyy taustalla, niin mä yritän maalata sen mustaksi. Mä voin näyttää sitten teille valmiina sen, hei, kun se on maalattu mustaksi. Sitten, kun maalat on mustaksi. Niin pisaraako mustaa maalia ja ottais vaaleanharmaan lattialla, eli sä tiedät mitä sä teet. Sä laitat jonkunnäköisen suojantamon. Mä tiedän onks sun maalaamista. Mä oon vanha maalari, hei. Niin. Nimenomaan vanha. Kyllä. Okei. Okay. Katoppa seiskapytyn. Seiskapytyn kohdalta vakosarja. Mulla tulee seiskapytyn. Oho, se on vuotanut. Ei se on vuotanut, kun sä aina sanot, että joku haisee palaneelle, niin... Tässä on seiskapytyn tulpajohto. Elikkä me ollaan ajattu niinku käytännössä... Tää on ollut kiinni siellä, sieltä on palannut kaikki nuo suojat, ja tää on palannut, tää oli ihan hapero tää. Elikkä meillä on ollut niinku 6-7 pyttyä tota noin niin käytössä. No en tiedä, mä luulen, että täältä on kyllä tullut kipinä jonkun viime kesänä, mutta onko tullut niin hyvää kipinää kuin voisi tulla, mutta nämä menee vaihtoon suojineen päivineen. Tuo pitää korjaa tuo pakosarjan tuo lämpösuoja ja sitten tällaiset uudet tulpajohot tarvitaan. Ja sitten pytythän lasketaan täältä laitoin samalla lailla kuin on merkattukin, eli ykköspytty on täällä apukuskin puolella takimainen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siinä järjestyksessä. Niin, näinpäin kierrättää merkkaatte, niin tiedetään, kun on kaikki merkattu aikaisemminkin silleen. Onks niissä muuten merkit noissa tulpanjohdissa? On. Mä merkkasin ennen kuin mä otin ne irti. Joo. Niin. Mut nyt pitää mitata ne puristukset ja sen jälkeen koko paketti pois sieltä. Skaalainen pitää saada takas tuohon ja pyörilleen. Ja sitten siirrätte täältä noin. Hei, tuolla on pilispöytä tuolla noin. Me saatiin pilispöytä tonne. Käydäänhän katto. Äijä nosti se. Oliks kavereita? Ei, ihan yksin tästä. No. Tosta vaan. Mä oisit soittanut, niin mä oisin tullut nostaa sun kaa. Sä on noista vaan roikkunut kiinni. Oi, mitä sä teet? Mä kuvan tissee. Saadaan katsojia tähän sarjaan. For me, it seems that you're dropping clues.
There's no need to rush, so... No niin, täällä meidän faniluola valmistuu ja Pirkko siinä maalaakin tuon seinän valmiiksi. Että... Siinä on meidän uusi vetoauto. Ja jätkät tekee siellä nosturi Silviaa ja mitäs sä teet? Mä oon päällikkö, mä määrään. Ja sitten täällä on päällikkö. Mitä päällikkö on määrännyt tänään? Mä oon hoitanut työnjohdollisia tehtäviä. Eli Sami ei oo tehnyt yhtään mitään. Tästä voi sitten, kun tää valmistuu, niin voin sitten katsella, että mitä siellä jätkät touhuu, kun hoitelen täällä sitten näitä sponssisoppareita. Sami tekee jotain ihan töitäkin täällä. Eli kun mä tulin vaan istumaan täällä, ei oo mitään töitä. Tos nykyään perset takana. Kuvat sä mun muiden perset? No, se tulee vähän niinku sivutuotteena tähän samaan ruutuun. Eli pakko rakoon. Pakko rakoon. Dropping everything 'cause you're stuck on my mind, my mind. Nyt ollaan katsottu niin paljon PT Vatasen videoita, että niistä inspiroituneena mekin päätettiin maalata seinät mustaksi, koska onhan ne nyt tyylikkää. Ja lattia me ollaan maalattu epoksi värillä. Sami on täällä viikon lahkeroinut ja vetänyt lattian epoksilla valkoiseksi tai tommoseksi harmaaksi on sitten kiiltävä. Se on kohta valmis. Joo, näin on enää loput jäljellä. Tost vaan. Seinät mustaksi. Näin. Päivää. Mikä ei? Koivulooma Jerry. Päivä. Haluatko tulla näkee autoja? No käydään katsoa autoja. Semmonen pärinä oli, että pakko oli käydä, että mistäs päin me käydään katsoa. Me ollaan alettu jo matkimaan sua. Jerry antoi mulle vapaat kädet. Niin... Mut kato, aika hienosti istuu se isompi ahdin tänne. Mikä siellä on? Siellä on sellainen. Joo. Joku turpon näköinen, mut pienempi. No niin. Tää on Team Volvo Racing. Kohta sinne tulee Volvo tonne sisälle kanssa. Näytäpä mun Volvoa sieltä. Jokkistrikkareet. Siitä tulee toi ensimmäinen kakkonen. 200 sarja kaksovinen vai? Ei. No niin. Mutta esim. 242 on niinku, että se on 200 sarjalainen, 4 sylinterinen ja kaksovinen. Jätkä on valmistautunut tähän. Sä oot googlettanut. En oo. Niin paljon nappuloa. Mitä siellä tapahtuu? Mitataan puristuspaineet sylintereistä. Ai, miksi? Nyt päästään näkemään, että onks moottori kondiksissa, ettei mitkään männärenkaat puhalla ohi tai no, mitään muuta vastaavaa. Mitä? Se on aika hyvin. Paljonko se on? 14,5. Saatiin vähän enempi puristuksia sinne. 14,5. Ainoa missä on ollut nyt tällä hetkellä vähiten, niin on kakkosen. Siellä on ollut 12. No, mut kaikki yli 10. Niin! Ajaa vaan. Moottori hajos. Nyt uusi moottori. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.